Ja nyt on HPK-paikka iskeä. Loimaranta loukuu ja Gustafssonin hanskaa heiluu. Tyylikkäästi kyllä tyylittelee Juha Gustafsson, 31-vuotias ruotsalaisvahti tästäkin. Vuoro seuraavana tarvitsi odottaa siinä ja hyvää syöttö sieltä tulee! Ja mikä laukaus Ilomäeltä ja mikä torjunta Roope Taposelta. Sieltä tulee se legendaarinen lusikka torjunta, kun Arto Ilomäki saa loistopassin ja Taponen torjuu. Joo, hyvin taas KK tuosta vähän pomppii keskellä kiekkoa ja nopeasti kääntää Tardif, vaikka pitkä vaihto alla, niin jaksaa silti vielä rutistaa tonne, ottaa hyvin Ilomäen mukaan sieltä. Nyt on sitten Jerry Turkulaisen paikka. Mitä tekee liigan pistepörssin kakkosnimi? Tekee sen, että Lindberg tylsyttää. Oli paha paikkaa. Turkulainen vapautuu. 1-2 yllättää läpiajoon ja Lindberg sanoo. Pistepörssin kakkonen, kun Vastuu on ykkönen. Sitten Lehterä loistava jättö. Ja sitten tulee paikka, josta pitäisi jo veivata reppuun. Mutta sieltä se torjunta sitä ensin tulee. Ja saman tien on sitten myöskin kypärä pois päästä. Siinä on IFK:lla loistotontti. Pistää yhteen nollaan. Ja oikeastaan ensimmäinen tilanne, kun vajaa kymppiottelun ensimmäistä erää on pelattu. Mutta nyt oli Sitänen mies paikallaan. Ja siellä on muuten Benjamin Korhonen nyt kalvalla tässä. On Will Graber läpi. Viekämme noja, mikä pelastus! Ilmiömäinen torjunta. Stefanos Lekkas. Käsi käy, kun Will Graber pääsee yksin läpi ja kämmeneltä yrittää, mutta todellinen paraati pelastus liigassa.